Hyvää huomenta, murmelit. Mitä teille kuuluu? Tässä on mun aamupala, tai yksi osa sitä kaurapuuroa ja tämmöistä ihanaa villivadelma luomuhilloa. Meillä on ihan hirveä sotku täällä kotona. Ja mua ahistaa, kun huomen pitäisi lähteä sinne jokaiseen koulutukseen. Mä oon ihan kipeä vielä. Mut ei se mitään. Mä tuun kotiin tänään ja siivoon täällä, niin sit mun on kivempi lähteä. Lähtee huomenna ja jättää koti siistiksi. Mutta tätä syön nyt. Ihanaa. Viikonloppuna mulla ei ollut mitään makuaistia eikä mitään. Nyt mä maistan ruokia, se on ihanaa. Ihanaa. Tänään olisi kuoroharkat, mutta mä jätän ne kyllä väliin. Mulla ei mitään järkeä mennä sinne kailottaa täällä äänellä ja uuvuttaa itteeni. Eikä minkäänlaista järkeä. Mä voisin vaan täällä lauleskella ja tanssia itteen. Yes. Jee, mä näytän teille mitä mä teen ruoaksi. Tadaa! Uuniperunoita, siinä on tomaattia ja tinjamia ja sipulia ja sitten tuossa liemessä on vettä ja tamarindia. Nam, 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 nam. Ihana tuoksu tulee tuosta tinjamista. Siinä alkuperäisessä reseptissä oli käytetty rosmariini, mutta kun mä en tykkää rosmariinista, niin mä päätin käyttää tinjamia, koska tinjami on mun herkkuruoka. Nam, nam. Ja tässä on valmis annos, siinä on kurkkuu myöskin. Vitsit on ihanaa toi peruna, se on ihanasti kypsynyt ja sit siinä on tota sipulia ja noita tomaatteja ja toi yrttiä. Ihan mahtavaa ruokaa. Kiitos kun katsoit, me mennään nyt katsoa Breaking Badia Miikan kanssa ja nauttii ruoasta. Ihanaa, viimeinen ilta yhdessä, kun ollaan 2 viikkoa sit elossa, kun mä oon siellä koulutuksessa. Nautitaan siitä.